Menee. Mä tiedän. Niin mille kanavalle? Tää on vähän lagaa. Kuulostais meidän äänet? Ei. Miksei? Koska mä oon laittanut mikrofonin pois. Sitten Herman nevi. Näkyykö sun sormetta? Ei. Laita mikrofoni päälle. En laita. Jos mä voin kuvata teidän äänet. No mikä sun kanavan nimi on? Laitapa se. 666 official. Sen takia, koska... Onko se semmonen? Joo. Onko se oikeesti? 666 official. Joo. Koko mä katon äitillä oot sä tehnyt videoita. Mitä? Ja mä katon oot sä tehnyt äitillä ja sit mä luen siitä aika epätiedon niin katsotaan onko se Juntti neekari. Ei se oo. Ei se oo, koska... Se on vaan 3 nimen vaihdosta niinku 90 päivässä. Eli jossain 3 kuukaudessa. Sitten se näytti sormet. Niin. Katso. Tehdään vaikka... Noniin, tässä on hyvä. Ja sitten laittaa